Taloustieteessä käsitellään kuluttajien valintoja, yritysten käyttäytymistä ja markkinoiden toimintaa. Taloustiede tarjoaa vastauksia kysymyksiin talouskasvusta, työttömyydestä, inflaation synnystä ja korkojen merkityksestä taloudessa. Taloustiede myös selittää, miksi tietyissä tilanteissa julkisen vallan voi olla syytä puuttua markkinoiden toimintaan, ja sen lisäksi se kertoo, millä tavalla se olisi syytä tehdä. Meillä pääset opiskelemaan suoraan taloustieteen pääaineeseen. Opit ratkaisemaan taloudellisia ongelmia ja soveltamaan taloustieteen teorioita ja menetelmiä. Yliopistomme tarjoaa myös erinomaiset mahdollisuudet laajentaa osaamista. Voit vaikkapa opiskella rahoituksen kursseja ja valita esimerkiksi laskentatoimen ja yhteiskuntatieteitä. Tavoitteenamme on tukea taloudellista päätöksentekoa. Tutkijamme osallistuvatkin aktiivisesti yhteiskunnalliseen keskusteluun. Meidän opiskelijat työskentelevät talouden asiantuntijuutta vaativissa erilaisissa tehtävissä, yrityksissä, pankeissa ja julkisella sektorilla, niin Suomessa kuin ulkomailla. Taloustieteessä tutkitaan paljon työmarkkinoiden toimintaa ja työllisyyttä. Ja voi sanoa, että tässä tapauksessa suutarilapsilla on kengät. Nimittäin meidän opiskelijat työllistyvät erittäin hyvin työmarkkinoilla.